Mä pitää kumminkin pistää buttonit tosmaan. Pistä Leo. Kato muista kumpi olisi parempi buttoni. Kato muista niillä. Ja transbuttoni. Niin. Aa niin joo, buttoni. Tää on aika ratkaiseva aina tää buttonien laittaminen. Tää huono. No mä otinkin se pois jo aika siinä. Jes! Vittu! Yhdellä kädellä voi HC mies! Kuvaukse. Kuva. Se on midi. Mä tukkasin sen. Se näyttää jo ailta. Kerrankin juusta puri! Voi vittu, et mui väärin. Vittu se poundiksi! No. Satana oli niin epistet kompo, vittu! Poundiksi! No. Vittu kun pelasin se vankasri Helsinki, se kyllä pitäis. No. Se oli kyllä paha mit. Ajaa seinälle Onne. No sehän toi hieno. Mä ajattelin, että tulee seinä vastaan. Oi vittu! Vittu mikä läpä! Ai joo! Voihan Marduk! No niin! Ei
kaa. Tää oli aika ratkaisella vaan tulee vaan sillä, että sitten saa jotain läpi, mutta tulee läpi. Niin vielä. Vaan tien jäät läpi, että ei jää. Vittu, mitä se vippasi? Oli vaan ihme, oli niinku mega ihme kulma. Ei niin joo. No sitä en kyllä osannut odottaa niinku yhtään. No ei! No. Nyt! No. Ei, perä! Aivan, olipa ovela! Sitten mä en. No se oli kyllä liian ovela. Perse, pitun Leo. Leo on kuora. Paskaa, kun tuli väärä liike, mä olin jossain ihmeen asennon. Mä arvasin, yritin saisteppaa sitä. Mä vaan en pysty edes tuota saisteppaa. Mä oon vähän ohträkkää muutenkin. Voihan Marduk sun kanssa, kun sulla on aika pahoja mätsäppejä. No voi jumala. Ei! Voi vittu, kun se ottaa! No niin, nyt tulee tällainen Kyllä. Kyllä.
Vittu! Why didn't I just throw it out? Ei ja peinää. Voi vittu se on. Oikeutta. Ei oikeutta. Vittu kun sä et tehnyt sitä L-spiippiä, mä olisit voittanut varmaan sillä, että tullahan 4 tuntia. Voi vittu. Ei vittu se tuli mun plussaamaan lobiin. Ei vittu niin on minut 13. Mä oon tämmöstä asiaa. Huomioon! Laisinkaan. Ja sitten sattui pään vaan. No. Pam pam. Ai vittu tuo sattuu kyllä tuota. Sais viffata ikinä. Vähän huono tapa lähteä nurien jälkeen hiapuun kanssa nostamassa, koska... Vittu tuo seinällä on perse tuota hahmoa vastaan. Okei, no voihan vittu, miksi meikä meni tekemään liikettä siihen japin jälkeen? No oi vittu. Ei mikään se. No voi vittu kun mä tiesin ja mä olin parvi. Nyt pelaan aikaa kuninkaan. Herra Jumala! Kun vittu pelasin sen parvi, niin jäät jättänyt vaikka itseään ristiin. No nyt. Siellä on backroll kätti vielä, mutta ei ole kerkeä. Meitä peilaa tosiaan.
Millainen Teppo se? No what the fuck? Me oli autoprangimaa vuosittain. Ei kun niin joo, tuo saa siihen se megapunisinkin. Leo Teppo asioida. Tässä ei, mä oisin voinut pienentää tuota. Kyllä totta. Se on totta. Mutta oli kumminkin ohi. No toi nyt! Mä en mitään. Oho, juuri hieno päin. Ai! Tässä setti on. Mitä? Mitä et ole? En mä tiedä, että se vielä uhilla. Miksi tuolla kamera? Katsokaa Rami Mattia. Ei vittu nyt ei kuule. Välillä sitä säkin sitä asioita aika pahasti. Näin sitä välillä säkittää asioita ja sitten loppuu. Ei vittu, pitää saada tietää mitä se setti on. Se oli siinä. Hyvä. Ui.